YouTube on päättänyt irtisanoa mainossopimuksen ja antaa sen Nörkölle. Muhahahahahaha. No tämähän nyt tästä vielä puuttui. Milles minä nyt maksan ne kaikki kulut, mitä tuli luolan kunnostamisesta? Ulos täältä. Täytyy soittaa apua. Haloo? Linjan toisessa päässä? Pappa täällä. Tuu hakemaan Muumitalon edustalta. Juu, tullaan. No tule nyt kyytiin, niin lähdetään baarin kautta kämpille. Kiitos. Mamma heitti mut ulos, voinko asua sun luona? No, käyhän se mulle, jos maksat vähän vuokraa. Rahat on vähän tiukilla nytten. Otetaan nyt pari tuopillista ja puhutaan asioita. Joo, sopii mulle, jos tarjoat. Hidasta nyt, jumalautaa! Turpa kiinni. Kaasu pohjaan, Jeesus ohjaa. Varo! Varo nyt! Älä sinä. Koho voi vittu.